Mukavaa sunnuntaipäivää kotistudiolta. Eletään maaliskuuta. Kevät tekee hyvää vauhtia tuloaan. Päivät on selkeästi pidentynyt valoisampia. Toki nyt on tänään pilvinen päivä. On vähän silleen vaihteleva tai huonot juoksukelit tällä hetkellä. Eli lumet osittain sulaa, välillä tulee uutta lunta. Yöllä ehkä keli pakkasella, sitten se taas päivällä muuttuu plussan puolelle. Tämä on oikeastaan vuoden ehkä huonointa aikaa juoksijalle, kun on liukasta ja kaikin puolin sen puolen haasteellista. Ja maaliskuussahan monet juoksijat kunnolla panostavat, niin lähtee etelään treenaamaan. Maajoukkue on Flagstaffissa tällä hetkellä. Portugalin Montecordo on ollut viime aikoina suosittu kohde. Ja yksi JK-lainen Juho Ylinen, mä itse katsoin Stravasta, niin on mennyt tuonne Torrevieja. Ja tämä Torrevieja on se päivän videon aihe. No niin, kissa tuli syliin, otetaanpa se pois. Vuonna 2004 olin Torrevieän leirillä. Siellä oli paljon suomalaisia siihen aikaan. Menin Vesa Erojärvi-nimisen juoksijan kanssa sinne vähän ennen joulua. Sinne tuli sitten lisää, sellainen oma kotitalo oli vuokrattu, niin tuli muita Tampereen alueen juoksijoita, muun muassa Jarno Maimonen, Terhi Halonen, sitten Antti Leskin oli mun mielestä myös, sitten oli Raimo Salmi ja kaksi tämmöistä nuorta pyrinnön juoksijaa. Toinen oli Juho, mutta toisen nimeä mä en edes muista. Mutta tämmöisessä omakotitalossa oltiin ja treenattiin. Sieltä oli muitakin suomalaisia, en tarkemmin tässä sitä kerro, mutta se oli suosittu kohde treenata tämä Torrevie. Ja kattelin karttaa, kun tosiaan tuo Juho Ylinen on nyt siellä Torreviessä tällä hetkellä. Muistin, että siinä oli semmoinen suolajärvi, jota niin pitkänä lenkkinä kierrettiin. Tästä katsoin, että Juho Ylinen on nyt on kaksi kappaletta suolajärveä, niin on sitä ylemmän Laguna de la Mata kohdalla. Ja yritin miettiä, että missäkään me mahdettiin majoittua, niin varmaan toi Laguna de Torrevie, se alempi. Siinä sitten jää siihen ja meren väliin tämmöinen kaistalle, niin siinä mahdollisesti oli se meidän majoitus. Siinä tosiaan lähti ihan kohtalaisen hyvät lenkkipolut sinne Suolajärven suuntaan. Ja sitten toinen oli sinne merenrantaan, missä oli semmoinen muistaakseni ehkä parin kolmen kilsan semmoinen hyvä hiekkabaana niin sanotusti. Niin siinä oli hyvä vauhdikkaampia juoksuja tehdä. Ja sitten tosiaan urheilukenttäkin löytyi Torrevieasta. Siinä lähestyllä muistaakseni vielä hierojakin saatavilla. Sitten oli ruokapuoli sille, että kaupassa käytiin, ostettiin ruokaa ja sitten vielä käytiin syömässä. Kiinalainen ruokapaikka ainakin löytyi, tuli mieleen. Ja sitten käytiin muun muassa Naikin tehtaan myymälässä vuokra-autolla. Ja sitten tämmöisen Grevilenten uuden vuoden juoksuun osallistuttiin. Löysin juoksijalehden harjoituspäiväkirjan vuodelta 2004. Otin näistä kuvia, laitan niitä tuohon, mutta ekalla viikolla oli vähän ongelmaa pohkeen kanssa. Ollut Suomessa liukasta keliä, niin se sitten vähän vielä tuntui sinne kun menin, niin alkuvaiheessa leiriä ekalla viikolla. En tarkkaan muista, missä se joulu oli, mutta tosiaan 26. päivä 2004 oli tämä Aasian tsunami, joka siellä Thaimaan suunnalla enempi. Tuli ja seurattiin siellä televisiosta tätä tsunamia. Siellä näkyi itse asiassa suomenkielinen TV-kanava, niin sitä telkkarista katsottiin ja ihmeteltiin Vesan kanssa, että jaa, että on tämmöinen aalto, tsunami tullut. Pikkuhiljaa sitten uutiset vaan paheni ja selvisi sitten, että kuinka paljon loppujen lopuksi siellä ihmisiä kuuli, niin oliko nyt sitten satoja tuhansia loppujen lopuksi. Tämä tsunami oli just silloin, kun oltiin siellä Torrevieän leirillä. Tämmöinen mielenpainuva asia ainakin yksi oli. Ensimmäinen kokonainen viikko oli yhteensä 173 kilsaa, eli kunnon reeniviikko.
siinä oli tiistaina tämmöinen kuin kiihtyvä vauhtinen ja se pohje rupesi kestämään. Sitten oli lenkkiä keskiviikkona torstaina urheilukentän nurmikolla. Tämmöisiä spurtteja runsas määrä. Sitten perjantaina lenkkiä. Lauantaina 12 kilsaa reipasta 160-170 sykkeellä. Täällä on vauhteja 3-3-6-3-4-4-3-5-2-3-3-1-3-2-6-3-2-7-3-2-6-3-3-8-3-5-2-3-8-3-2-3-0-4. Tällaisilla vauhdeilla. Ja sunnuntain lenkki näytti olleen 21 kilsaa, että ei sen pitempi. Seuraavalla viikolla tämä oli se yllättävä tieto. Juoksin 206 kilometriä. En ole muistanutkaan, että 200 viikkoa olisi joskus tullut. Tämä saattaa olla mun ennätysmäärä. Maanantaina aamu- ja iltalenkki tiistaina 5 kertaa 5 minuuttia. Sitten on loikkia ja muuta. Ilmeisesti vastatuuleen juoksin varmaan siinä hiekkapätkällä. Sitten keskiviikkoon aamulenkin 12. Se itse asiassa toi näitä kilometriä tai 12 kilsan aamulenkki leirin aikana. Sitten 60 ja 200 aika kovia. Sitten torstaina lenkki, kaksi lenkkiä. Sitten tämä uuden vuoden juoksu Grevilentessä. Tässä on tonnekin 251, 302, 301, 313. Sitten joku 600 varmaan. Ei ole ehkä, kun ei ollut siihen aikaan vielä kepsiäkään, niin varmaan otettu väliaikona siitä reitin varrelta kelloon. Ja 356, se oli 7,3 kilometriä. Olin 17. Jotakin kaikennäköistä itse asiassa jo kaikki osallistujat sai jotakin, jonkun muovikassillisen, missä oli kaikennäköistä hedelmää ja syötävää. Ja joku voitti kalkkunan suomalaisistakin muistaakseni. Tämä Grevilentin uuden vuoden juoksu. Sillä viikolla tuli 206 kilsaa juoksua. Sitten seuraava viikko 177. Siinä oli avainharjoituksina 5 kertaa 5 minuuttia. Sitten keskiviikkona kaksi lenkkiä. Torstaina 100. Perjantaina lenkkiä kuntopiiriä. Lauantaina reipasta 43-45 vauhtia. Sitten Suomessa jo sunnuntaina pitkä lenkki. Mutta nämä oli tästä 3 viikon vähän reilut mittainen leiri Torreviessä 2004 vuonna. 2004 kuitenkin oli jo digikameran hankkinut, monet muut hankki samoihin aikoihin tai pikkasen sen jälkeen. Se muistikortti tuli herkästi täyteen videopätkistä, klipeistä, niin videoita ei juurikaan ole tullut otettua. Ihan yksittäisiä muutamia tässä on, mutta kuviakin sitten sen edestä. Mutta tosiaan niin Jarno Maimosen kanssa muun muassa tehtiin jotakin treenejä. Tämmönen Runners Worldin huivi sain Jarno Maimoselta saada. Se näkyy näissä kuvissa Jarnolla päässä. Sitten Erojärven Vesa veti kovaa settiä. 2.18 maraton, 6.6 puolikkaan juoksijalle, puolen tunnin kympin mies. Ehkä vähän tuntemattomampi monille, mutta Helsingin MM-kisapaikkaa 2005 tavoitteli. 2.18 oli aika raja silloin, niin Vesa juoksi 2.18 ja vähän päälle, niin ei päästy tosiaan MM-kisoihin, mutta kova kaveri ja kovaa treenasi siellä Torreviejässä. Tässä juoksijoiden ryhmäkuva näkyy tässä, missä nämä tamperilaiset. Sitten siellä oli muun muassa Simo Vannas, Arto Aalto, Octavio Järventaus. Sitten oli myös muita. Huhtalan Pasia en muistanut mainita tässä, niin oli myös Tampereen porukkaa. Niin samassa porukassa. Sitten siellä oli muita asuntoja vuokrattuna. Oliko meillä uuden vuoden viettokin sitten suomalaisten kesken. Ja sellainen leiri tämä Torrevie ja saattaa edelleenkin jotkut käydä siellä päin niin reenailemassa, mutta ei ole sitten se niin Monte Cordo on nykyään tämä suosituin kohde, niin ehkä vähän vähemmälle jäänyt, mutta kyllä siellä varmaan suomalaisetkin käy edelleen
treenailemassa tämmöisiä muisteloita Torreviestä 2004. Kun eilen kävellessä oli että raskas typi, 9 kilsaa puolesta toista tunnissa. Pistäkää te paremmaksi kesadasta sijasta uunissa. Taidettiin herättää teitä, mutta se ei haittaa meitä. Joulu.